Lahden Fatsista Jyri ja Marko, terve! Moro! Tänään siirrytään ihan ensimmäiseen pedaaliesittelyn videoon ja meillä on tässä sitten tänään tällainen Moerin pedaali, pikkuruinen pedaali löytyy, tämmönen kuin The Wafter, niin kuin kattokaa tuossa se lukee, näette kohta paremmin. Joo. Mutta joka tapauksessa Moerin pikku vahipedaali on meillä tässä kysymyksessä. Moerhan varmaan tässä vaiheessa kaikki jo tietää, kiinalainen merkki, suhteellisen uusi. Sieltä ne on niinku oikein erikoistunut niinku näihin pieniin pedaaleihin. Ja niillähän on kokonainen mallisto. Siis niillä on, joo kyllä, täysmallisto. Että et sieltä sitten tein itselleni tämmöisen noston tässä jokunen kuukausi sitten. Päätin nostaa tämän vahin. Tarvitsin 2 vahia ja täytyy sanoa, että en mä nyt kyllä ainakaan pettynyt tähän. Olen itse asiassa tykännyt aika paljonkin. Mä oon testannut parissa soitinliikkeessä, mutta yllätti itse asiassa se, että no, yleensä ottaa Moerin pedaassa yllättänyt se, että ne on pieniä vekottimia, mutta tää tuntuu oikeesti niin kuin siis todella tukevalta, on metalli chassis ympärillä, sillä tää koko niin kuin chassis siis runko, mutta se, että nää ei tunnu semmoiselta, mitä jossain vaiheessa oli joillain valmistajilla, oli muovikoteloita ja ne ei kestä, mutta tää tuntuu siltä, että tää varmaan kestää ydinsodankin. Ja tää painaa yllättävän paljon. Joo, tää on vähän tämmönen, tää on pieni, älkää heittäkö tätä. Tää on niinku heittäis kivellä päähän. Täytyy tämmönen vielä, tossahan tuli kun minä ostin, niin siinä tuli mukana myöskin tämmönen tarralappu, että Kiinassa on tosiaan ajateltu ihan kaikkea, että sä saa sitten kiinni heti pedaalilalta. Eli tässä on nyt sitten lähikuvaa tästä Moerin Wafter pedaalista. Eli niin kuin näkyy, niin se on niin kuin nyrkkiä pienempi. Mutta tosiaan, että kokohan ei kerro kaikkea. Että jos verrataan nyt kuitenkin perinteiseen, niin vahipedaali otetaan tästä kaikille tuttu Dunlopin Crybaby. Pannaan tuosta noin lyhyemmäksi, että niin sekin näkyy kuvassa kunnolla. Niin. Mitä melkoinen kokoero mahtuu tuohon päälle. Ja tosiaan, tämähän ei tosiaan ei toimi pattereilla ollenkaan, vaan sulla täytyy olla sitten virtalähde tässä erikseen. Ja tässähän ei ole, jos näette tuonne alle katsoa yhtään, kun mä kääntelen tähän kameraan, niin siinä ei ole tosiaan mitään mekaanista kytkintä, vaan se toimii tosiaan näillä painekytkimillä, mitä tässä päällä on. Eli tosiaan nämä on ne, mitkä tunnistaa se, että miten tää lähtee käyntiin. Ja tosiaan, siis normaalimoodissahan tää toimii sillä tavalla, että paat jalan siihen päälle, noin, ja sitten keikuttelet, että sulla on vahi-efekti päälle. Ja kun otat jalan pois, niin sit se jää sitten siihen. Ja se viive on, se on mahdottoman huomaamaton. En mä huomannut itse semmoista mitään viivettä, jos siitä moni varmaan epäilee heti, että onko siitä viive. Ei ole viivettä, eikä siinä oikeastaan ole sellaista napsahdustakaan. Että Joo, ei. Tosiaan siinä soundissa. Mä oon tässä pari kuukautta tosiaan kerennyt täällä leikkiä. Ja yksi mikä tässä on kiva piirre, mitä esimerkiksi tuossa äsken nähdyssä Dunlopin Crybabyssä ei ollut, niin tässä on merkkivalot niin kuin täällä sivuissa. Niin kuin silleen, että näet sitten, että onko se efekti lähtenyt päälle vai ei. Et tosiaan, miksi se ei ole tässä päällä? No tietenkin siksi, että paat jalasi ei se näy mihinkään, mutta tuolta sitten näkyy sivuille tuo valo tuolta, niin siitä tietää, että onko se päällä. Ja tietenkin joku sitten miettii, joka ei ole niinku tutustunut tähän pedaalioon muuten, että niin onpas kauhean pieni. Niin ei kuulkaan haittaa, että otetaan vähän lisää pinta-alaa siihen. Se on ajateltu niin, että plektralla voidaan tuosta nostaa noin. Hyvin se on ajateltu, mutta mä en nyt onnistu tässä. No, kyllä se vähän. Tuolta kuitenkin niin kuin esiin näitä lisälipareita, että siihen saa sitten lisää pinta-alaa. Ja tosiaan tässä vahissahan on tässä on 3 eri moodia. Kun laitetaan tuohon virtaan kiinni, niin näytetään vähän, että miten ne toimii. Pannaan tuosta noin, niin virtapiho kiinni. Välähtikin oikein näkyvästi, eli tosiaan kun tää ottaa ensimmäisenä laatikossa, niin tässä on tää normimoodi, eli se on se, että kun laitat tuosta noin, niin jalan, tässä tapauksessa mä laitan nyt peukalon tuohon noin, niin vahi-efekti lähtee päälle ja sitten keikutellaan menemään ja otetaan pois. Niin niitä oli tosiaan näitä 2 näitä kytkimiä tässä tietenkin sitten, mikä on ihan hyvä, kun tää on näin pieni tää pinta-ala tässä. Ja sitten tosiaan tässä on myöskin sitten semmoinen hold mode, kun kuitenkin joku voi tykätä sellaista niin kuin, silleen, että laittaa vahin päälle ja laittaa sen tiettyyn asentoon, niin se onnistuu tälläkin, että se pitää sitten vaan laittaa siihen toiseen moodiin. Ja se onnistuu sillä lailla, että painat tätä taaempaa nappia tuosta painetta, paat sitten virtapiuhan kiinni ja katot, niin se välähtää 2. Nyt meillä on hold mode siinä päällä ja kun tosiaan niin tätä
nopeasti näpäyttää kahdesti, niin tää toimii paremmin jalalla, uskokaa pois tosiaan. Mutta kahdesti kun sitä niin näpätät, niin se vahi on niin koko ajan päällä ja samalla lailla sitten niin kahdella näpäytyksellä sen saa pois siitä. Kolmas moodi on sitten, kutsuvat sitä edistyneeksi advanced modiksi, eli taas kerran muutetaan moodia silleen, että irrotetaan virtapiuha, painetaan tuota taaempaa nakkia ja kytketään virtapiuha kiinni 1, 2, 3 välähdystä. Eli nyt tää toimii sitten niin kuin molemmissa moodeissa, eli paat sen jalan siihen päälle, vahi lähtee, tai sitten näpäytät niin kuin kahdesti sitten, niin se tulee pikku viivellä tässä tapauksessa tuo holdi kyllä sitten tuolta, että niin kuin, sulla on niin kuin molemmat optiot sitten käytössä, että niin kuin, mikä nyt sitten kellekin parhaiten sopii. Olisiko nyt semmonen hyvä hetki sitten niin vähän Saudeihin perehtyä, vaikka sulla jotain lisättävää tähän? Vahit on mulle niin outo alue, että ei ole mitään lisättävää. Mä en juuri käytä. Sä et juuri käytä, joo. Siksi mä oonkin kuses. Hyvin se menee, älä pelkää. Alright. No lähdetään seuraavaksi sitten vähän testaamaan, että miltä tää niinku kuulostaa. Ja sitten miltä se ylipäätään tuntuu. Käydäänkö asiaan? Yes, kyllä.
Pienen haiskelun jälkeen löydettiin oikein jopa hyvä kuvakulma tuohon, että miten tätä kuvattaisiin. Näin sattumalta en löytänyt piuhaa tuohon toiseen kameraan, että on saatu semmoinen soma pikkukuva sinne nurkkaan, mutta ei se mitään. Tällä pärjäs. Kyllä tällä pärjäsi ihan hyvin. Joo. No, ainakin mun mielestä tällä vahilla kyllä pärjäsi ainakin aika mainiosti, että mä käytän kyllä vahia. Mitä sä sanot? Mä en ole vahin käyttäjä. Mulla ei ole ollut vahia lyhyen aikaa. Crybaby joskus kauan sitten, minkä mä myin pois. Mut mä itse oikeastaan, toi on mulle silleen vähän tuttu. Mä oon testannut sitä kyllä muutamissa soitiliikkeissä, mistä taisin aiemmin sanoa. Ehkä toi niin pieni, niin mä huomasin, että niin vaikea löytää jalalle semmoista hyvää asentoa sen kanssa. Mutta tosiaan, sit kun se on pedalboardissa kiinni ja näin, niin ei väliä. Ja sitten kun sä totut siihen, niin mä en usko, että siitä on mitään niin kuin haittaa. Hyvä soundi. Siis mä tykkäsin jopa siitä, miten hyvin se reagoi niin kuin jalkaan. Ja silleen, toi on ehkä oikeastaan mun päällisin fiilis tällä hetkellä, että mä oon haaveillut vahin ostamista ja se taitaa olla tää. Joo. Siis silleen, että tuolla pääsee vauhtiin, mulla on pedalboardi täynnä tavaraa, niin toi mahtuu siihen ihan helposti. Joo. Mä itse kun mä ostin, niin mulla oli joku Rolandin uutuusvahi siinä vieressä kanssa, että mä vertasin vähän niitä toisiinsa. Tähän mä sitten lopulta päädyin, tähän Mooriin, että niin mä viehdyin toisaalta kyllä myöskin tähän. Ja toi ei taida olla paha hinta. Tähän koko ajan tämän ilmeisyyn. Ei se ollut, kun se oli reilu satainen se oli. Joo. Niin ei tää niin ollenkaan sille paha hintainenkaan. Mutta mulla on vähän semmonen tumpputuntuma nyt tästä ja se, että pätee aika moneen vahin muutenkin, että tätä olisi oikeasti parempi soittaa seisaltaan. Ja koska tää on sitten tää hässäkkä, että tässä on niinku tää painet sydäminen, niin melkein pakko olla kenkä jalassa. Joo, kyllä mitä tuossa tänään testailtiin sukalla, niin ei se nyt oikein tuntunut hyvältä. Ei. Se pitää vähän niinku silleen osua niinku liian hyvin niinku noihin päälle, että no tuo on hyvä juttu, että tässä on nämä lipareet, että tähän saa niinku polkupinta-alaa pikkasen enemmän. Joo, no ei ihan pakko olla. Joo. No ei välttämättä, kun kokeilin, no se menee kyllä ilman kenkää, kyllä, ei vaan siis anteeksi, kengän kanssa menee kyllä ihan hyvin ilman näitä klipareita, mutta tuntuu melkein siltä, että pitää olla aika tasapohjainen kenkä. Joo. Mutta jos mennään taas sitten niin siihen itse soundin puolelle taas sitten, niin ja tästä päästään taas oikeastaan siihen, että niin istutko vai seisot. Me oltiin tässä sohvalla, että se ei ehkä ollut kauhean hyvä korkeus tällä. Ei.
Mutta tosiaan niin, itsestä tuntuu siltä, että niinku tämän kanssa joutuu vähän, jos haluaa niinku koko tätä niinku säätöaluetta niinku käyttää, niin sit pitää niinku oikeasti etsiä se ja niinku löytää se hyvä asento. Mutta toisaalta taas sitten niin itsestä tuntuu myöskin siltä, että esimerkiksi tässä istualtaan justiinsa, niin silleen vähän, että mihin sä asemoit sen vahin, että periaatteessa kuinka paljon sulla on sitä. Melkein niin tämä fyysiset ominaisuudet niin tuo siihen sen lisän. Niin, aika hyvin sanottu, joo. Mutta toi on myös se, kuten mä sanoin aiemmin, mä en ole mikään liidisoittaja, silleen enkä ole vahia juuri käyttänyt, mutta musta tuntuu, että osa semmoisesta epävarmuusfiiliksistä katoisi, jos mä olisin seissyt ja sitten tavallaan vasen jalka vaan rennosti päälle ja lähtee menemään. Ja toki tääkin vaatii totuttelua niin kuin monet muut pedaalit, että hakee ne omat säädöt ja se tuntuma tähän. Et näin niin aika kylmiltä, kun tätä lähti soittamaan, niin se tuntuu vähän hassulta aluksi. Ja tuntuu siitä, että se on niin pieni tuolla jalan alla, mutta kyllä se sitten tottuu. Mä luulen, että tämä tottuu tosi nopeeta. Joo. Mä luulen, että yksi homma, mikä tässä tuntumassa on se, että ne ainakin itse jos mä niinku tähtään jalan tähän, niin saattaisi olla silleen, että se on niinku, että varpaat roikkuu tuolla edessä ja sitten niinku sitä niinku tuntuu silleen, että joutuu polkaiseen syvemmälle. Kyllä. Mutta oikeasti niinku soundin puolesta mä oon tällä nyt äänitellyt ja Oho. No kyllä se olisi sen kestänyt, jos se olisi pudonnut. ei silti pudotella, ei se ole kivaa koskaan. Niin, mitä mä tässä nyt pari kuukautta tämän kanssa niin leikkynyt ja soitellut, niin tosiaan kyllä tykkään tästä soundista. Että se ei lopu kesken ja sitten niin just se, että lähestulkoon, niin no vähän se, että mihinkä laitat jalan, niin se vaikuttaa siihen. Että, niin joo, sulla on enemmän kokemusta tästä vaiheesta. Mä tykkäsin tosta. Ei se... En osaa verrata muihin vaheisiin kummempi. Mulla on ollut Crybaby, se oli ihan ok, en koskaan rakastunut täysin vaheihin. Mä en tiedä, että onko mä tohon nyt ihastunut sen takia, että se on tommonen pieni vekotin, mikä mä tiedän, että mä saisin laitettua pedalboardiin vai onko sit joku muu, mutta mä tosissaan tykännyt tosta, mitä mä oon muutama kerran se soittaa. Joo. Se on siellä tietenkin, kun old school vahin on kuitenkin semmosia, että niissä on niinku ihan selkeä niinku se kytkemissysteemi päällä, että pois niinku Crybabyssä siellä on se vipu siellä alla. Kyllä. Niin se aiheuttaa niinku hakemista. Musta itellä tulee tämän kanssa semmosia juttuja esimerkiksi, että no okei, Crybabyn kanssa Crybabyn kanssa mä niin valmistaudun tulevaan vahikohtaan sitä, että mulla on jalka siinä päällä ja mä niin purkasen. No tietenkin sitten kun siihen on tottunut, niin sä lyöt tähänkin jalan päälle, niin oho, se vahi lähti jo. Aivan. Tottumuskysymys kuitenkin. Tottumuskysymys. Että... Mutta tosta taas päästään siihen, me ollaan tarvittu aiemminkin sanoa, että se niin kun omien soittikamojen on se sitten pedaalivahvistin sun muuta, niin se vaatii aikaa ihan oikeesti. Kyllä. Ei kaikki tapahdu heti, että niinku, tavallaan sitä, sieltä mihinkä sä oot oppinut, niin poisoppiminen vaatii aina enemmän aikaa. Kyllä vaan. Tavallaan taas sitten niin on hyvä se, jos niin mullakin löytyy 2 noita vahia, niin sitten niin aina niin valmis eri tilanteisiin, jos sitten mitä erilaista tulee. Kyllä. Mutta soundin puolesta silleen, niin ei tää kyllä kesken lopu, ei mun mielestä. Mun mielestä aivan loistava. No, jossakin tämmösen Moeri jossain musaliikkeessä päästä, Moer the Wachter tämä siis oli. Menkää kokeilemaan. Joo, suosittelen. Vaikka ei jos vahit tuttujakaan, niin suosittelen. Kyllä vaan. Lahden Fatsista kiitos täältä erää. Terve. Moi moi!